Matti Mäntymäki on kauppias useassa polvessa. Isoäidin isä Viktoriinus Leppäniemi kulki aikoinaan markkinoilla sekä talosta taloon pääasiassa kankaita kaupitellen. Hevosella Etelä-Pohjanmaata ja rannikkoa kiertänyt kulkukauppias otti mukaan kaupoille myös tyttärensä Saiman. Matin isoäiti Saima Alahakuni jatkoi aikuisena kaupankäyntiä Horon kylässä, jossa myös Matin isä Olavi Mäntymäki aloitteli kauppiaan uraansa. Sieltä hän siirtyi vaimonsa Annin kanssa Kauhajoelle Lustilan kylään ja perusti sekatavarakauppa Olavi Mäntymäen. Myös Kauhajoen Aronkylään perustettiin liike ja siellä toimi myös myymäläauto, jonka kuljettajana Matti Mäntymäki aloitti kauppiaan uraansa, vaimo Ullan toimiessa auton myyjänä. Myymäläauto palveli asiakkaita Kauhajoen sivukylissä. Ullalle oli jo pikkutytöstä selvää, että hänestä tulee kauppias. Ulla aloitti uransa 17-vuotiaana Kiurussa ja työskenteli eri kaupoissa, kunnes vuonna 1985 pariskunta päätti perustaa oman kaupan. Oli varmasti joku 5-vuotias, kun meidän koronohi juoksi pieni possu. Minähän otin sen kiinni ja kävin naapurilta kysymässä, että omistaako kun sitä kukaan, eikä sitä kukaan huolinut, niin minä laitoin sen sitten karsinaan ja kasvatin siitä possun ja isä sen teurasti ja minä panin pyörän taakse possunlihat ja menin talolta sitä kauppaamahan ja kauppa käy tosi hyvin ja minä sain mukavat rahat siitä ja silloin mä päätin, että musta tulee kauppias, kun siinä tienaa niin hyvin. Osuuskaupan kaupatessa kiinteistöjään Matti ja Ulla ostivat Riipinkylän kaupan ja asettuivat myös asumaan tiloihin. Vuonna 1993 he ostivat myös Äystönkylän kaupan kiinteistön. Kyläläiset olivat tyytyväisiä kyläkaupan jatkumisesta ja ottivat kauppiaspariskunnan lämpimästi vastaan. Alusta asti muodostui vakiasiakassuhteita, jotka yhä tänäänkin ovat kaupan olemassaolon perusta. Mäntymäet toteavatkin läheisyyden ja kiinteiden sekä luottamuksellisten asiakassuhteiden olevan kyläkaupan vahvuus. Kyläkauppa merkitsee mulle henkilökohtaisesti ja meidän koko perheelle hyvin paljon. Täällä on todella ystävät, saa jutella ja kuunnella puolin sun toisin. Meidän perheessä on ollut aina tapana, vaikka tää olisi ollut toisetkin kauppiaat, niin aina on menty omaan kauppaan. Mäntymäet pyörittivät molempia kauppoja 2 vuoden ajan, kunnes luopuivat Riipinkylän kaupasta. Riipistä siirtyi jonkin verran asiakaskuntaa Äystölle ja myös kainalastolaisista löytyy vakiasiakkaita. Ullalla ja Matilla on 2 lasta, Tomi ja Tiina. Mä oon ollut 8 vuotta tässä Äystön kaupalla kokopäiväisesti työssä ja sitä ennenkin ihan lapsesta asti ollut mukana ja katsonut tätä kaupan touhua Riipinkylässä ja Lustilan kylässä Kauhajoella. Ja mulle se on ollut ihan luonnollinen valinta tähän. Mäntymäet, kuten koko suku, ovat aina edustaneet Keskoa. Aiemmin K-kauppana tunnettu yritys on nykyään nimeltään K-Extra. K-Extra on Keskon omistama elintarvike- ja taloustavaramyymälä. K-Extra toimii joko kaupunkien keskustoissa tai maaseututaajamissa. Moni K-Extra-kauppa tarjoaa myös ekstra-palveluja, kuten veikkauspalvelut, rauta- ja maataloustuotteita, huoltoasemapalveluja ja asiamiespostin. Asiamiesposti ja veikkaus ovat kuuluneet Mäntymäen oheispalveluihin jo Riipistä saakka. Eli Riipiskauppa ja näin oli sitten, ajattelin arpa, tai me oli illalla oli jäljellä 2 arpaa ja ajattelin, tämä ravaan ne itse siitä. Ja tulikin jotakin muuta sitten ja muistanutkaan koko arpahommaa, mutta kun seuraavana aamuna tuloo ensimmäinen asiakas ja ostaa ne arvat ja siinä oli sitten 100 000 siinä arvas sattu olemaan. Kaupan pääartikkelina ovat elintarvikkeet. Lisäksi tarjolla on maataloustuotteita, rakennustavaraa sekä polttoainetta. Kyläläiset arvostavat kauppaansa. Mäntymäet kertovat kaupankäynnin olleen tasaista viime vuosina ja toivovat sen jatkuvan samoilla urilla.